No niin, mihinkäs me ollaan Kalle saavuttu? Me ollaan itse asiassa saavuttu tarsierien suojelualueelle. Totta. Eli maailman pienimmät kädelliset löytyy täältä. Ollaan Poholissa, Filippiineillä, ja täällä on tällainen suojelualue metsän keskellä, mistä meidän pitäisi sitten löytää nämä tarsierit. Toivon mukaan. Joo, mä oon ihan super innoissani, että mä pääsen katsomaan niitä. Ja yksi hassu juttu tässä on se, että meidän pitää olla aika super hiljaa, koska ne pelästyy tosi paljon, ne on tosi tunteellisia ja ne saa hirveästi stressiä, että jos kuulee kovia ääniä ja salamavalot ja kaikki tällaiset näin aiheuttaa niille jopa sydänkohtauksessa. Mä oon oikein ymmärtänyt mikä tarsierien asiantuntija, mutta mä pidän niitä niin söpöinä oikeesti, että voiko semmosen vois oikeesti ottaa lemmikiksi, mutta eipä voikaan. Niitä ei voi kesyttää just sen takia, että ne on niin emotionaalisia ja niin herkästi stressaantuvia. Joo, ei pärjää kuin luonnossa, eli ihan toivoton juttu yrittää kesyttää niitä. Ne on yksin eläjiä pääsääntöisesti, tykkää olla itekseen ja vaan paritteluaikana sitten tapaa muita kumppaneita pääsääntöisesti. Ja yöeläimiä, eli on aktiivisia yöllä, toisin kuin muut kädelliset, niin nämä tykkää olla vaan iltasella ja yöllä liikkeellä. Ja itse asiassa siitä johtuu näiden suuret silmät ilmeisesti. Tai silmien takia tykkää olla yöllä liikkeellä, en tiedä kummin päin, mutta joka tapauksessa. Kyllä, mä oon ihan tosi innoissani. Lähdetäänkö he kattoon niitä? Lähdetään katsomaan ja koitetaan olla hiljaa ja selvitään ilman yhtään sydänkohtausta tää reissu. Just näin. Good afternoon. Sitten mä oon super innoissani. Onks tuolla yksi? Ei taida ollakaan. Kyllä me hei nähään. Ihan varmasti löydetään täältä. Joo, uskoisinpa näin. Hei tiesit sä muuten, että mitkä silmät, niin on silmäkopis kiinni, että silmät ei liiku yhtään. Onneksi pää kääntyy 180 astetta, niin on vähän hiljempaa. Pystyy kattelemaan sitten. Totta. Joo, ei tarvi nokka suorassa olla yöllä etsimässä eläimiä tai hyönteisiä. Siellä se on. Oi, kato mitä pieni. On kyllä tosi pieni. Tosi söpö. Minkä kokoisia nää on? Oi, ei mä tajunnut, että mä olen pieniä. Minkä kokoisia? Nää oli siis joku 80-140 grammasia. Tämmönen kokoisia. Kato. Oi. Hei, kato. Oi, että se putsaa itteensä. Oi, huomaa. Noiden silmät on supersöpöt. Mä en kestä. Moikka. Kato se katto meitä. Ihana. Kato noit sormia. Joo. Sepä. Ihana. Vähän on ujo olo. Noin. Mä tiesit sä, että mä voin hypätä hei useamman metrin. Se on sama kuin ihminen hyppäisi. Mä en muista paljon se oli. 60-70 metriä. Niin, ajattele. Ihan älytön. Niin. Kato. Ihana. Missä niitä? Ei toi näytä. Minä toi. Annapa valko. Kato. Joo. Miten ihana toinen on. Se on vaan tiukasti takertunut puuhun kiinni. Rakentanut näille tällaisia pesiä. Joo. Täällä mä nukun tyytyväisenä. Kato, ihan, se on niin söpön näköinen. Kato, oi ei. Se kyllä näyttää vähän sen, että se on himppasen hämillään. No niin, nyt on kädelliset nähty ja olipa muuten sööttäjä. Kannattaa käydä katsomassa. Todellakin sööttäjä.